No mun tutkimuksessa on kysymys sellaisesta ilmiöstä kuin itsen markkinointi. Tai oikeastaan mä nyt itse päätin nimittää sitä itsen markkinoinniksi. Se on sellainen ilmiö, joka voi tosi monilla eri tavoilla ilmetä, mutta pohjimmiltaan siinä on kysymys siitä, että nykyaikana meistä itse kukin joutuu eri tavoin markkinoimaan itseänsä, myymään itseänsä, pitämään itseään esillä, antamaan itsestään jotenkin hyvän edustavan kuvan, jotta pärjäisi työelämässä. Tai nyt viimeksi luin Hesarista, että jopa vuokranantajat on alkanut vaatia sitä, että asunnon etsijät tekisi itsestänsä tällaisia esittelyjä ja niissäkin pitää erottautua ja olla jotenkin edustava. Että se on sellainen ilmiö, mikä on vähän joka puolella, mutta siinä mun väitöskirjassa mä sitten päädyin tutkimaan sitä itsemarkkinointia tuolla työelämävalmennuksen kentällä. Että mä haastattelin työelämävalmentajia ja sitten mä myöskin tutkin erilaisia lehtijuttuja ja nettisivuja, mitä he on tehnyt. Joo. No minkälaisissa yhteiskunnallisissa viitekehyksissä sitten tarkastelet tätä? Sähän olet kuitenkin yhteiskuntatutkija. No, mulla oli oikeastaan siinä tutkimuksessa kaksi sellaista isoa yhteiskuntakoneistoa, tai voisi ehkä sanoa myös yhteiskunnallista valtasuhdetta, eli kapitalismi ja sukupuolen valtasuhde, sukupuolijärjestys, ja näiden kahden valossa sitten tarkastelin. Kapitalismi, se on tietenkin läsnä, kun mä tutkin työelämää, niin työelämässä kapitalismi on tavallaan se, joka määrittää sen koko kentän. Jos ollaan palkkatöissä tai myydään työvoimaa, niin se tapahtuu sen voiton tekemisen ja hyödykelogiikan mukaisesti. Ja se näkyy siinä itsemarkkinoinnissa sillä tavalla, että kapitalismille on tyypillistä se sellainen tavaramuotoistamisen prosessi, jossa se tietty logiikka, missä asioista ja esineistä tulee tavaroita, eli niiden arvo alkaa määräytyä ei jotenkin niistä itsestään lähtien, vaan sen mukaan, että miten niitä vaihdetaan markkinoilla, niin tämän logiikan ulottuminen yhä vaan uusille elämän alueille. Eli se, että asiat, ilmiöt, maailmassa olevat jutut muuttuu tavaroiksi. Ja siinä itsemarkkinoinnissa on taustalla se, että myöskin ihminen niin kuin enemmän tai vähemmän muuttuu tavaraksi tai joutuu alistumaan sille markkinavaihdon logiikalle. Eli siitä tulee tällainen henkilökohtainen projekti. Joo, sitä tulee henkilökohtainen projekti ja jotenkin täytyy alkaa ajatella itseään, ei ehkä niinkään siitä lähtien, että minkälaista arvoa vaikka itsellä voisi olla, minkälaisia kykyjä jotenkin niin kuin sinällään, vaan sitten täytyy jollain tavalla nähdä, että missä suhteessa ne on sinne työmarkkinoihin, millä tavalla se, mitä mä oon, voisi hyödyttää jotakin muuta, miten mä voin myydä sen, miten mä voin perustella sen, että mulla on arvoa just näissä tietyissä suhteissa, miten mun olemassaolo voi tuottaa rahaa jollekin. Että se itsemarkkinointi on sellainen prosessi, jossa kaikki valtasuhteet näyttäytyy yksilöllisinä. Ja se ilmeni sillä tavalla, että kun mä haastattelin näitä työelämävalmentajia, niin siellä oli paljon puhetta siitä, että kuinka täytyy olla vahva ja erityisesti naisten täytyy olla vahvoja ja täytyy pärjätä. Ja että vaikka sitä naiseudesta olisi jotain haittaa, vaikka kohtaisi syrjintää, niin ei saa antaa sen estää, ei saa antaa sen haitata, ei kannata mennä itkemään kenellekään, eli ei kannata puuttua siihen ongelmaan varsinaisesti. Vaan pitää yksin pärjätä ja ehkä jopa sillä tavalla, että pärjää ja selviytyy yksin, voi osoittaa sen, että mä oon arvokas ja että mut kannattaa ostaa ja muhun kannattaa sijoittaa.
Ja se tietenkin johtaa siihen, että ne ongelmat, joista vaikka syrjintä johtuu ja jotka on liittyy yhteiskunnallisiin rakenteisiin, valtasuhteisiin, niin ne jää ikään kuin piiloon ja niihin ei kuulu puuttua. Että tavallaan siihen sen sukupuolen miettiminen toi esiin tällaisen mekanismin, jolla tietyt ongelmat piiloutuu. Ja samalla tavalla varmasti moni muukin yhteiskunnallisiin rakenteisiin liittyvä ongelma piiloutuu näissä itse markkinoinnin prosesseissa. Haluaisitko vielä tiivistää jotain keskeisiä johtopäätöksiä tai tutkimustuloksia tästä sun tutkimuksesta? No, aika paljon törmäsin ristiriitoihin. Ja jotenkin, että se tavaramuotoistumisen prosessi on jotain sellaista, minkä ihmiset tavallaan kohtaa joka päivä arjessa, ja se on jotain, minkä kanssa pitää tulla toimeen. Ja se itse markkinointi on yksi tapa ehkä, jolla sitten itse kukin jotenkin yrittää ottaa haltuun sitä, että kun meillä on samaan aikaan aika vahva sellainen yksilöllistymisen tendenssi, jossa tavallaan just kuten sen sukupuolen kohdallakin, niin pitää itse selvitä kaikesta, pitää itse hoitaa kaikki ongelmat, pärjätä, olla oman onnensa seppä. Niin silloin kun tavallaan se tavaramuotoistuminen ja se, että ihmisestä tulee tavara ja se törmää siihen yksilöllisyyden vaatimukseen, niin se itse markkinointi on jotain, joka syntyy siinä törmäyksessä ja jotain, joka jää sitten kunkin yksilön vastuulle ja kannettavaksi.